Hyvää päivää kaikille. Mä oon vähän tottumaton. Noin sanoin, että oot vaan niin kuin Madonna. Mä en olisi volttia heittänyt ja mä osasin jotain pois saada päästä tämä mikrofoni. Hyvää päivää kaikille. Tosiaankin kiitoksia kutsusta tulla puhumaan tänne näistä ajankohtaisista aiheista. Mun täytyy sanoa, että eilen minulla meni puhe uusiksi, kun tuli näitä esityksiä, jotka myös vammaisten palveluita koskevat. Puhun nyt siinä, tarkoitan näitä kunta- ja uudistusministeri Vehviläisen tuoma tämä paketti, jolla nyt sitten kuntien tehtäviä karsitaan ja myös niin kuin haetaan säästöjä palveluista. Ja valitettavasti ne osuvat kyllä myös vammaisiin ihmisiin. Mutta täällä pyysitte minulta puheenvuoroa siitä, että mitä ajankohtaisia asioita sosiaali- ja terveysvaliokunnassa menee. Meillä on keskustelussa tällä hetkellä itsemääräämisoikeus ja siihen liittyen kehitysvammalainsäädännön uudistaminen. Ja nythän maaliskuussa tulee kuluneeksi 9 vuotta siitä, kun Suomi allekirjoitti YK:n yleissopimuksen vammaisten henkilöiden oikeuksista. Ja tämä sopimus on yksi laajimmin maailmassa hyväksytyistä YK:n ihmisoikeussopimuksista. EU:ssa meillä on jäljellä 3 maata, joissa tämä ratifiointi on edelleen tekemättä, ja ne maat ovat Alankomaat, Irlanti ja Suomi. Tämä yleissopimushan velvoittaa takaamaan vammaisille henkilöille heidän ihmisoikeuksiensa ja perusoikeuksiensa toteutumisen. Siinä tämmöisiä keskeisiä johtavia periaatteita ovat syrjinnän kielto, yksilön itsemääräämisoikeuden kunnioittaminen, syrjimättömyys ja yhdenvertaisuus sekä vammaisten ihmisten oikeus osallistua yhteiskuntaan, samoin kuin esteettömyys ja saavutettavuus. No nyt, miten sitten Suomessa tätä ratifiointia on viety eteenpäin, niin eduskunta hyväksyi nyt tämän varsinaisen yleissopimuksen viime keväänä, mutta sitten näitä tämän sopimuksen edellyttämiä muutoksia lainsäädäntöön ei ehditty viedä ennen eduskuntavaaleja. Eli nämä kysymykset on nyt sitten tässä ja nyt edessä tässä eduskunnassa ja hallituksen listalla. No, Sipilän hallitus on valmistellut sitten kehitysvammalain muutoksia, joilla sitten näitä kehitysvammalain puutteita pyritään ensimmäiseksi korjaamaan. Ja se on parhaillaan nyt sitten meillä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, ja meillä on asiantuntijoita ollut jo aika laaja joukko kuultavana tässä, eri tahoja ja myös palveluiden tuottajia ja järjestöjä. Ja tähän kehitysvammalakiin esitetyt nämä perusoikeuksiin kohdistuvat rajoitukset, nämä kysymykset näistä pykälistä, niin ne on tarkoitettu nyt sitten väliaikaisiksi, jotta tämä YK:n yleissopimus saadaan ratifioiduksi. Eli tällä on nyt katsottu sitten ministeriöstä, nyt saadaan ratifioitua, ja tästähän teillä tulee tästä itsemääräämisoikeudesta myöhemmin tässä luentoja vielä, että minä en mene siihen sen tarkemmin, mutta tämä on nyt meillä pöydällä. Kokonaisuudessaan täytyy sanoa, että kehitysvammalain kokonaistarkastelu on paikallaan. No, kun itsemääräämisoikeutta koskevaa lainsäädäntöä joudutaan nyt tämän kautta sitten uudistamaan, niin siellä tulee myös vastaan sosiaalihuollon asiakkaan ja potilaan itsemääräämisoikeutta koskeva lainsäädäntö, ja sitä on tarkoitus jatkaa nyt tällä hallituskaudella, ja siinäkin hyödynnetään edellisen hallituskauden aikana tätä tehtyä työtä, joka tehtiin jo tämän itsemääräämisoikeuden läpiviemiseksi, vaikkakin se sitten raukesi eduskuntavaalien läheisyyden vuoksi. No, sitten siellä valmistelussa on tarkoitus ottaa huomioon myös eri asiakas- ja potilasryhmät, muistisairaat, sosiaali- ja terveydenhuollon kiireelliset tilanteet ja niin edespäin. Eli tämä kaikki on työn alla, ja siitä meitä täällä ymmärtääkseni alustus on vielä tulossa. Mutta sitten mitä muuta on niin kuin odotettavissa, nyt tuohon hallitusohjelmaanhan on kirjattu myös omaishoidosta, että siihen liittyviä uudistuksia olisi tulossa,
Ja näitä, tätä valmistelua ministeriössä kuulemma mukaan tehdään. Ja me odotetaan nyt valiokuntaan, että me saataisiin sitten omaishoitolain uudistus. Se on lisäbudjetin yhteydessä meille luvattu. Nyt oli niin kuin hallituksen antopäivämäärä ennakoitavissa, että se olisi tuossa vapun alla. Joka tapauksessa sitten siinä yhteydessä näemme sitten, millaisia muutoksia ja uudistuksia tuohon omaishoitoon tulee. Siinä puhutaan varmastikin sitten vapaapäivistä ja näistä sijaistuksista muun muassa. Siihen on suunnattu kehyksessä 75 miljoonaa euroa tähän omais- ja perhehoitajien sijaisjärjestelyjen parantamiseen. Eli se ei ole vielä valiokunnassa, mutta sitä me odotamme. No sitten tästä vammaislainsäädännön uudistamisesta, niin siitähän oli erillinen valastyöryhmä, vammaislainsäädännön uudistamistyöryhmä, ja se teki työnsä viime keväänä. Ja sen tarkoitus oli yhdistää vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki tämmöiseksi yhdeksi uudeksi erityislaiksi, joka turvaisi yhdenvertaiset palvelut. Ja tätä työtä nyt sitten ollaan viemässä eteenpäin, ja se oli tässä eilisessäkin uutisoinnissa nyt sitten esillä, että näin tullaan tekemään. Tuo valastyöryhmähän esitti, että niiden tarpeiden täyttämiseksi, joita tässä kokonaisuudessa on, sekä vammais- että kehitysvammalain osalta tässä yhdistämisprosessissa, niin sen hintalapuksi laskettiin reilu 20 miljoonaa euroa, joka siihen tarvittaisiin lisää rahoitusta. Mutta nyt, kuten huomasimme, tämä uudistusesitys, joka nyt esitettiin, niin siellähän haetaan nyt tältä vammaislainsäädännön kokonaisuudistuksella. Sipilän hallitus on hakemassa vähän päälle 60 miljoonan euron säästöjä. Eli siellä käytännössä tulee tapahtumaan niin, kun sitä tarkemmin on lukenut noita esityksiä, niin tarkoituksena on, että joiltakin osin parannetaan näitä palveluja, mutta sitten sinne tulee rajoituksia, joilla haetaan sitten säästöjä, ja erityisesti siellä pistää silmään nyt tämä ikäraja-säännös. Lakiin aiotaan ottaa 75 vuoden yläikäraja, jonka jälkeen vammainen henkilö siirtyisi kokonaan sosiaalihuoltolain ja vanhuspalvelulain piiriin. Ja tämä on semmoinen, niin kuin, että mun ensimmäinen kysymys, mikä mulle tulee, on, että mistä tulee ikävuosi 75? Että meillä on ympärillämme ihan täysin toimivia ei-vammaisia ja vammaisia ihmisiä, jotka on 75-vuotiaita ja varmasti tarvitsevat näitä palveluita, ja vammaiset tarvitsevat myös. Eli tähän tulisi sitten rajanveto, eli se, että kun nyt on ollut yleinen, että vammaisille kuuluu nämä palvelut ja yläikärajaa ei ole, niin nyt sitten tällaista rajanvetoa ei olisi, vaan kaikkia kohdeltaisiin sitten niin kuin ikääntyneinä ihmisinä sen 75 ikävuoden jälkeen. Näin minä tämän ymmärrän näistä, mitä nyt on sitten julkisuuteen tästä ministeri Vehviläisen paketista saatu irti. No se, mikä on tietysti tavoiteltava asia, että vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki pystyttäisiin yhdistämään yhteiseksi vammaisten lainsäädännöksi, mutta se ajatus oli, että siihen suunnattaisiin lisää resursseja, jotta voidaan nämä tarpeet täyttää, mitä ilmiselvästi on olemassa, mutta siihen ei kuulunut tällaista leikkausajattelua, että se otetaan sitten sieltä ikääntyneiltä tavallaan ikääntyneiden palveluista pois. Se on iso rakenteellinen uudistus joka tapauksessa vammaisten näkökulmasta. Ja olennaistahan on se, että tällä pystyttäisiin entistä paremmin ja sujuvammin ja myös hallinnollisesti niin kuin fiksummin hoitamaan kaikkien vammaisten asiat riippumatta siitä, että millainen tämä vamma oikein on. Eli periaatteessa se ajatus, että yhdistetään, on hyvä, mutta että kun siihen liitetään sitten näin iso leikkaus, miinusmerkki, niin se herättää kyllä huolen ihan oikeutetusti. Eli 2018 on nyt tässä hallituksen suunnitelmassa tulossa voimaan 75 vuoden yläikäraja,
siis siihen oikeuteen, että saa liikkumista tukevia palveluja sekä liikkumista se koskee siis matkojen määrää, toteuttamistapoja ja matkojen yhdistelyä nyt nämä uudistukset. Ja tästä yläikärajasta saatavat säästöt on arvioitu, että ne olisivat yli 50 miljoonaa euroa vuodesta 2019 alkaen. Ja sitten nämä liikkumista tukevien palvelujen muut säästöt olisivat 19,7 miljoonaa euroa, eli vajaa 20 miljoonaa euroa. Se, mikä täällä myös on vammaisiin kohdistuvana asiana, niin asiakasmaksulakia muutettaisiin niin, että sieltä poistetaan maksuttomana erityishuoltona järjestettävä niin sanottu kuntouttava päivähoito kuljetuksineen. Ja täällä saataisiin 4,3 miljoonaa euron säästöt, joista 1,5 miljoonaa euroa on asiakasmaksutuloja. Tämä asia tietysti joku voi ajatella näin, että mitäs eroa sillä on, että onko vammainen lapsi perheestä niin päivähoidossa vai sellainen lapsi, jolla ei ole mitään vammaa, että miksi pitäisi niin kuin maksupolitiikassa eri tavalla kohdella. Mutta jos me ajatellaan vammaisen lapsen perhettä, niin vammaisen lapsen perheessä erityisesti näitä vanhempia pitää kannustaa siihen, että he ylipäätänsä tuovat lapsensa varhaiskasvatuksen ja päivähoidon piiriin, koska tämä lapsi tarvitsee erityistä tukea selviytyäkseen sitten koulumaailmassa mahdollisimman hyvin integroituna sinne koululuokkaan. Niin tällainen lapsi tarvitsee siellä varhaisessa vaiheessa jo siihen kasvuun ja kehitykseen tukea, että se sitten onnistuu. Ja tästä syystä maksupolitiikalla, jos millä pitäisi tukea sitä, että kaikki nämä lapset tulevat meidän varhaiskasvatuksen piiriin. Toinen puoli minusta, mikä on ilmeinen, on se, että vammaisen lapsen perheellä on enemmän menoja ja kuluja. Ja tällaisen perheen vanhemmilla myös usein on rajallisemmat mahdollisuudet myös niin kuin ansaita ihan täysin täydellä höyryllä tuloja, niin kuin monissa muissa perheissä. Usein toinen vanhemmista on ollut pitkään pois työstä ja kotona jo lapsen kanssa muutoinkin. Joka tapauksessa nämä sosiaaliset ulottuvuudet tässä on minun mielestä sellaisia, että tämä säästö on niin pieni, mikä tästä saadaan, että tällaiseen ei minun mielestä kannattaisi eikä pitäisi ryhtyä. Pikemminkin meillä pitäisi olla enemmänkin näitä keinoja, joilla me kannustetaan vanhempia tuomaan lapset varhaiskasvatukseen, koska tässä suhteessa meidän luvut ei ole kovin häävit verrattuna moniin muihin maihin, että miten osallistutaan päivähoitoon. No sitten tässä on 2019 suunnit, nämä on nyt tuolta julkisuudesta tai VM:n sieltä poimittu nämä tiedot tästä eilisestä tiedotteesta, niin toisessa vaiheessa sitten 2019 on tulossa 75 vuoden yläikäraja voimaan myös muissa vammaisten henkilöiden erityispalveluissa kuin näissä liikkumista tukevia palveluissa. Eli sitten se ulottuu kaikkiin palveluihin. Eli näin ollen kaikki toisessa vaiheessa ikäraja on sitten voimassa myös näissä lain muissa erityispalveluissa kuin kuljetusta koskevat pykälät. No siellä uudistuksessa on nyt sitten tulossa niin tämän uudistuksen myötä niin muutetaan henkilökohtaisen avun toteuttamistapoja, asumista tukevia palveluita, päiväaikaista toimintaa, lyhytaikaista huolenpitoa ja valmennusta ja tukea. Ja nämä on niitä, joihin nyt olisi tulossa sitä lisämäärärahaa, se arvioitu 23 miljoonaa euroa, joka oli tässä jo edellisen hallituksen aikana tehdyssä selvityksessä kävi ilmi, että mitä pitäisi pystyä paremmin tekemään. Ja sitten näitä henkilökohtaisen avun toteuttamistapoja kehitettäisiin, uudistettaisiin valmennusta ja tukea, päiväaikaista toimintaa. Ja kaiken tämän tarkoituksena olisi siis osallisuuden tukeminen ja vahvistaa vammaisten elämänhallintaa. Ja näitä voi pitää myönteisinä. Tämä on sitä juuri, mitä täytyykin tehdä. No, näitä 75 vuotta täyttäneitä vammaisia henkilöitä
siirtyy siis vammaispalveluista sosiaalihuoltolain mukaiseen kotihoitoon, asumispalveluihin ja asunnon muutostöiden piiriin. Ja nyt tässä esityksessä, mikä on siis hallituksesta tulossa, niin arvioidaan, että heidän palvelujensa tuotantokustannukset eivät olennaisesti muutu, mutta maksutulot tulisivat kasvamaan 2 miljoonaa euroa. Eli tällä muutoksella, tällä 75 ikävuoden rajauksella, niin sitten myös tämä maksukertymä kasvaa, eli nämä henkilöt sitten maksavat enemmän näistä palveluista. Sitten siellä käydään läpi myös sitä, että minkälaisia hallinnollisia säästöjä voidaan saada kustannussäästöjä aikaan, kun ei ole kahta lakia, vaan pystytään yhdistämään. Ja kuntien menoja näin ajatellaan säästettävän reilu 60 miljoonaa. Eli tässä niin kuin tavallaan se mitä on tulossa, mutta kyllä tämä kysymys liittyy nyt siihen, että eihän tämä vammaisuus poistu ihmiseltä, kun hän täyttää 75 vuotta, vaan päinvastoin se kuva on paljon monimuotoisempi usein ja tarvitaan niin kuin erityisesti silloin tämmöisiä erityisiä palveluita. Eli tämä ikäraja ei minun mielestä ikärajaa ei voisi näin asettaa, koska tämä ikä ei kerro yhtään mitään siitä, että mitä tässä tosiasiallisesti sitten tapahtuisi, ja joka tapauksessa ei voi olla oikein, että rajataan ihmisiä pois sitten tämmöisistä arkisista peruspalveluista, kuten henkilökohtainen apu tai liikkuminen, että tämä rajaaminen tapahtuisi pelkästään tämmöisen 75 ikävuoden perusteella. Ja sitten toisekseen tässä tulee myös maksurasitus tulee kasvamaan, ja vammaiset henkilöt ovat jo, tiedämme kaikki, että he ovat taloudellisesti heikommassa asemassa, ikääntyneet vammaiset, ja siitä syystä ei ole oikein, että heidät siirretään sitten näiden maksullisten palvelujen piiriin. No sitten siellä on myös vammaisten asioihin liittyy sitten myös se, että millä tavalla näitä erilaisia määräyksiä asumispalveluiden toteuttamisessa noudatetaan, ja siellä on tarkoitus sitten väljentää tämmöisiä yksityiskohtaisia kriteereitä asumispalveluissa, kuten neliöt, WC-tilat, henkilöstörakenne, ja lähtökohdaksi otetaan asiakkaan tarve. No tässä tullaan sitten siihen, että minkälaisia ARA-rahoitusta koskevia ehtoja ja suosituksia laitetaan, ja miten tämä sitten tulee kohtelemaan vammaisten henkilöiden asumistarpeita ja esteetöntä elämistä. Varmaan voi olla joitakin asioita, joita voi järkevämmin tarkastella, mutta semmoinen peruslähtökohta niin kuin tämmöisestä arkilähtöisestä näkökulmasta on se, että kaikki rakentaminen tehdään niin, että WC-tiloissa ja peseytymistiloissa ja kodissaan pystyy esteettömästi liikkumaan, koska kelle tahansa voi 1-2 olla edessä se, että joutuu kulkemaan keppien kanssa tai joutuu pyörätuoliin vaikka väliaikaisestikin. Ja silloin tietysti on edullisempaa, että ne perusrakenteet ovat jo ennakolta sellaiset, siellä on mahdollista myös pyörätuolilla WC-tiloissa kääntyä ja liikkua. Eli nämä kaikki ovat nyt tässä listalla, mutta tuossa 2 minuutissa vielä sanon sen, mitä nyt tässä, mikä huoli on ollut valiokunnassa, ja me ollaan sen mietintöihinkin saatu kyllä jollain tavalla kirjatuksi, ja eduskuntasalissa nyt erityisesti keskustelua käyty on näistä säästöistä, joita on sosiaali- ja terveydenhuollon puolelle tehty, ja jotka kohdistuvat yksilötasolle. Ja erityinen huoli on ollut siinä, että ne, jotka ovat kaikkein pienituloisimpia ja vammaiset, kuuluvat varmasti näihin ryhmiin, niin liittyvät matkakorvauksiin, maksukattoihin, lääkekorvausten omavastuuosuuksiin, sosiaali- ja terveydenhuollon palvelumaksujen 30% nostot, kaikki tämä. Nyt miten se näyttäytyy siellä kuntakentässä, niin riippuu, että miten esimerkiksi asiakasmaksuja otetaan käyttöön kunnissa. Ja monet kunnat ovat tästä sitten äänestelleet valtuustoissa ja päättäneet olla ottamatta käyttöön ja osa ottaa. Eli kun näin isot nostot tehdään, niin tämä, kun kunnat sitten päättää, miten päättää, niin tämä eriarvoistaa ihmisiä myös sen suhteen, että missä sattuu asumaan, että kuinka suuri lovi siitä kukkaroon sitten aiheutuu.
Samoin huoli on myös näistä mitoituksista. Siellä paljon tulee tähän henkilöstörakenteeseen nyt muutoksia suunnitteilla. Emme tiedä edes, mitä siellä on tulossa. Ja nämäkin on tarkkaan käytävä läpi, että me pidämme huolen myös siitä, että laatu ja taso säilyy. Henkilöstökysymyksissä näissä, että mitä tehtäviä esimerkiksi sairaanhoitaja tai lääkäri tekee, niin niissä varmaan voidaan niitä tarkastella, mutta kyllä ne varmasti ovat myös sitten työmarkkinapöydissä kysymyksinä, että jos vastuuta kasvatetaan, niin hyvin varmasti sitten henkilöstöryhmät vaativat myös sitten sitä vastuusta enemmän palkkaa ja myös sen, että sitten koulutetaan ja on valmius vastata siitä, minkä tehtävän hoitaakseen saa. Eli kaikki nämä yhdessä on nyt tässä tulossa. Ja sitten vielä se sote, täällä on alustus siitäkin, en käy siihen, mutta se, että tässä sote-uudistuksessa tämä sosiaalipuoli ja sen osana myös vammaispalvelut, niin on se ihan keskeinen, josta pitäisi pystyä puhua paljon enemmän ja miettiä, että miten tätä sote-uudistusta voitaisiin hyödyntää siihen, että palvelut toimivat ja että yhdenvertaisuus myös maassa tässä suhteessa toteutuu. Työntäyteinen kevät on meille tulossa valiokunnassa ja me mielellämme näissä kaikissa asioissa kuulemme järjestöjä, potilasjärjestöjä ja viranomaisia tahoja, jotta saisimme kattavan ja hyvän kuvan siitä, että mitä pitäisi tehdä, miten hallitukselta tuleviin esityksiin voidaan sitten suhtautua, koska viime kädessä eduskuntahan niistä päättää ja eduskunta on se, joka sitten vastaa myös viime kädessä siitä, että millaista lainsäädäntöä me saamme. Mutta tässä minun alustukseni. Kiitos vielä kerran ja vastaan kysymyksiin, jos vaan niihin pystyn vastaamaan. Kiitos. Kiitoksia. Tässä ei ollut kysymyksille laitettu paikkaa, mutta tämä on niin tärkeä asia, että mä annan yleisölle kaksi kysymystä. Ole hyvä. No, kiitos, Merja Heikkonen, STM valtakunnallinen vammaisneuvosto. Ensinnäkin kiitos, juuri oikeita asioita nostit esille. Miten sä näet, eikö tässä ole aivan valtava ristiriita? Me ollaan silloin 9 vuotta sitten YK-sopimus allekirjoitettu. Me ollaan oltu 9 vuotta kihloissa YK-sopparin kanssa, eli me ollaan sitouduttu siihen, että me ratifioidaan ja me ollaan sitouduttu siihen, että me tehdään tästä maasta niin kuin YK-sopimuskelpoinen. Ja mä näen, että niin paljon hyvää kuin siellä YK-sopimuksessa on, niin mä näen, että sieltä kuitenkin se iso ydinasia on osallisuus. Että se kantava teema, läpileikkaava teema, että vammaisista ihmisistä tulee oikeasti niin kuin täysvaltaisia kansalaisia tähän yhteiskuntaan. Ja nyt me sitten ollaan niin kuin leikkaamassa näiltä yli 75-vuotiailta, niin mahdollisuus liikkua, ja pitää muistaa, että sosiaalihuoltolakihan ei tunne ollenkaan palvelua nimeltä henkilökohtainen apu. Eli esimerkiksi ne vammaiset ihmiset, jotka ennen 75 vuotta saadut henkilökohtaista apua, eivät jatkossa sitten enää saisi, kun täyttävät 75 vuotta. Ja liikkuminen ja henkilökohtainen apu on niitä ydinpalveluja, jotka mahdollistaa ihmisille nimenomaan sen osallisuuden, että se usein se kotioven alla oleva kynnys on se korkein kynnys tässä yhteiskunnassa vammaisille ihmisille. Niin miten me voidaan sovittaa tämä ristiriita yhteen, että me samalla niin kuin toisella kädellä myönnetään ja toisella kädellä kielletään. Et eikö tässä ole valtava ristiriita olemassa? Kiitos. Joo, kiitos Merja Heikkinen kysymyksestä. Tämä on juuri näin, että kun tätä esitystä katsoo, niin tämä rajaus tähän 75 ikävuoteen, niin sitä ei voi millään tavalla selittää, että miksi silloin henkilökohtaisen avun tarve loppuisi. Ja tosiasiassa se varmaan kasvaakin vielä silloin, koska ikääntyminen merkitsee sitä, että moni asia kuitenkin hidastuu ja tulee ihan uudenlaisia tarpeita. Eli tämän YK-sopimuksen ja sen ratifioinnin näkökulmasta niin meidän olisi pitäisi pystyä parantamaan tilannetta. Tosin tietysti me kaikki tunnistetaan se, että resurssit ei ole rajattomat tässä maailmassa, missä eletään nyt tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa niin se, että millä tavalla tämä tullaan hoitamaan niin, että me pystytään tämä sopimuksen henki myös täyttämään, niin jää nähtäväksi, että millainen esitys meille tulee. Mutta minä epäilen, että sitä ei voida täyttää niin, että tämä sopimuksen henki täyttyy.
Onko vielä toista kysymystä? Täällä olisi yksi. Joo, ole hyvä. Joo, Tuija Takala Kauhavalta. Mä ihmettelen, kun meillä saa päivittäin lukea lehdestä, että meidän vanhukset on heitteillä, että siellä ei riitä resurssit. Niin kuinka kuvitellaan, että nämä kehitysvammaiset laitetaan vanhuspalvelulain alle, siellä ei riitä edes erityisosaamista. Sitten meillä on ollut pitkä aikaa tässä tämä omakotiaate. Eli jokaisella on oikeus omaan kotiin, siinä olevaan keittiön, vessaan, neliömäärät. Nyt ollaan palaamassa niihin laitoksiin. Kaksi samaan huoneeseen yhteisvessat mahdollisimman halvalla. Tämä on ihan käsittämätön tämä touhu. Ja jokainen täällä oleva varmaan tietää, mitä varten nämä säästöt tuli juuri nyt. Tavallaan siinä aivan oikein Tuija Takala kysyy ihan oikein sitä, että itse asiassa vanhuspalveluissa meillä on sielläkin suunnaton tarve parantaa. Ja jos sitten vammaisten ryhmä siirretään sen 75 ikävuoden jälkeen siihen mukaan, niin on suuri vaara, että jos sitä erityislainsäädännöllä turvataan, että he jäävät siinä heikommaksi osapuoleksi ja heidän oikeutensa ei tule turvatuksi. Et se on iso kysymys. Kiitoksia. Nyt meidän on pakko jatkaa matkaa ja kiittää Tuulahaa tästä vielä kerran. Kiitoksia. Kiitos paljon.